恐竜がいたら玉乗り思考みたいね。チャラヘチャラ、何が起きても気分はヘノヘノカッパ。チャラヘチャラ、胸がパチパチするほど騒ぐ元気が。チャラヘチャラ、okei, ja mä oon nyt todella onnellinen, että pääsen vihdoin viimein. Thank you. Thank you, että mulla on kaikki ihan oikein. Check play, gameplay. huomaa heti, että kun pelaa jotain muuta kuin Nintendo-pelejä, niin tulee saman tien. If you are a resident of Germany, no. If you are a resident of European Union, specific clause applies to you, section 10. Okei, katsotaan nyt vähän mitä täällä on. Contracting party. Okei, mun pitäis ehkä... Tää on ehkä niinku, mitä kukaan pisimpää lukee näitä, mutta... mikä toi section, the right of which... no, section, nää on vaan ihan... Dispute resolution. Lähtökohtaisesti mulla ei varmaan mitään näihin valittamista. I confirm, accept, and use a license. Ja tää on updated. On isoäidin syntymäpäivänä. Tiedätte liikaa nyt muusta heti ensimmäisen jakson perusteella, mutta ei se mitään, ei se mitään. Ja mä oon ihan fine. Toi on EU. Data analysis. When asked that the game collects gameplay information for analytics necessary to us provide game and improve certain functions and features in addition. Saatte kerää mun puolesta, on ihan fine. The latest update adds the game in purchase includes random items. Okay. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa tässä tapauksessa. Checking available downloadable content. Additional story, the world 23rd World Tournament has been added to Nintendo eShop. Mä... Bardock alone. Okay. Warrior of Hope. Music completion pack. Koska mulla ei joo, tää on ensimmäinen... Come on! Okei, tää on hyvä nauhoitusmateriaali mulle, että mä saan nähtävästi paljon. Dragon Ball Card Warriors has been updated. Place with existing profile can transfer data to collected... No joo, mulla ei oo mitään. Koska tää on itse asiassa ensimmäinen Dragon Ball-peli, mitä mä minkä oikeastaan mä omistan. Sitten Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 Wiille. Sen jälkeen, no Wii Ulle ei julkaistu yhtään. Teknisesti no okei, okay, joo mä yritin Homebrew Channelin kautta ladata tota Dragon Ball Return of King of Piccolo. Se ei koskaan toiminut. Mä en oo koskaan sitä siis sen myötä. Vai toimiko? Mulla on todella huono muistikuva sen pelin suhteen. Mä muistan tota Game Boy Advance Dragon Ball -pelin, mutta niinku... Mut se on myöhemmin julkaistu. Mut joo, joka tapauksessa, että niinku Dragon Ball -pelien suhteen mä en oo... Sen jälkeen mä oon testannut vaan. Et mulla on ollut mahdollisuus testata... pari ottelua.
mä en itse asiassa ehkä muistaakseni luonutkaan mitään hahmoa, vaan testasin, mitä toi Xenoverse toimii. Xenoverse 2 mä oon nähnyt Let's Playta, mutta mä en oo koskaan pelannut. Ja Dragon Ball Z Fighters, niin siinäkin kans mä oon nähnyt, miten sitä mä oon nähnyt sitä peliä, mä en koskaan itse pelannut yhtäkään tappelua siitä. Eli tää on ensimmäinen Dragon Ball-peli sitten oikeastaan vuosikymmeneen. Koska no varmaan tuohon alas editoinnissa mä laitan. Mä voin sulkea sut. Notice of termination of platinum coin sales. We will terminate the sale of platinum coins upon the end of online service. Well, okei. Okay. Eli online service on lopetettu jo, hyvä. Näin myöhään mä tuun tähän peliin mukaan. Elikkä unohdetaan sit se, options, mä haluan katsoa vähän nopeasti mitä täältä löytyy. In battle slow motion, okei. Hide the dragon read, hide the radar, pidä se päällä, rumble. Camera speed, all code, language, mä laitoin nyt englanniksi, koska mä ihan fine. Voices, se voi olla japani. Haluuks? Mä katon tuon kohta puolin. Koska joo, Dragon Ball itsessään. Kyse ei siitä, että mä muistan, kun Dragon Ball Z Kakarotti julkaistiin, jos mä muistan oikein. Siinä meni hetken aikaa, ennen kuin se tuli Switchille, että se oli alunperin. Muualla sitten tuli ilmoitus, että se ilmestyy Switchillekin kanssa. As far as I remember. Mut joka tapauksessa mä oon odottanut pitkään. Mä oon Dragon Ball fani. As it can be. En ole mikään semmonen heavy. Mutta Dragon Ball on ollut todella pitkään mun elämässä mukana. Oikeastaan mitä mä muistelen jopa ala-asteelta, että itellä mulla ei koskaan ollut mitään Cartoon Networkia, mutta yksi koulukaveri aina selitti, mitä viimeisissä Dragon Ball-jaksoissa tapahtui. Mulla ei ole mitään aavistusta. Mä muistan nimet, Freeza-taistelut, Goku, miten se Super Saiyan, miten se selitettiin mulle aina. Mä olin fiiliksissä mukana. Yhtään ymmärtämättä ja tietämättä, miltä ne hahmot näyttää. Sitten alkoi Suomessa julkaistiin ne 4 ensimmäistä mangaa. Ostin ne, luin ne. Ei ollut mitään connectionia siihen, niihin tarinoihin, mitä mä olin kuullut aiemmin, mutta it makes obviously sense. Siinä meni muistaakseni vuosi vai muutama, koska joo, kun ne ensimmäiset 4 mangaa julkaistiin ja joku kohu siinä tuli, että siellä on jotain tissejä näytetään, mitä kaikkea muuta hauskaa. Muistaakseni muuten Roshi oli se ongelma ja pervolut ja muut vastaavat. Fine. Meni hetken aikaa, kunnes sitten viides manga-kirja tuli. Ja sitten se alkoi tulla kuukausittain ja mä ostin sitten niitä kuukausittain. Pois lukien niitä pari julkaisuhaasteet. Ja siinä mä aloin oikeasti tykkäämään siitä Dragon Ball-tarinatyylistä, miten kutakuinkin mä sanoisin, että siinä vaiheessa, kun pääsin Dragon Balliin paremmin niin kuin mangon kautta sisään, sub-TV:t silloin alkoi pyöriä aina satunnaisesti, mun silmistä satunnaisesti, kai se oli säännöllisesti, miten ne Dragon Ball-jaksot tuli. Mut mulla oli aina joku koulu, futista tai jotain muuta vastaavaa, ja ne uusintakin tuli jotenkin niin outoihin aikoihin, että mulla varsinaisesti, mitä mä pystyin katsoa, niitä oli VHS-nauhoitukset, niin kuin laittoi videokasetin ja yritti ajoittaa sen oikeaan aikaan ja sitten katsoi myöhemmin sen. Se oli vähän niin kuin se tapa. Ja siinäkin kanssa oli se outo, että nyt mä oon myöhemmin oppinut, että on se Oceans-dappi ja sitten on joku se toinen dappi. Ja kun ne meni sekaisin, niin siinä yhtäkkiä ääninäyttelijät muuttu, alkutunnari muuttu, koska se ensimmäinen alkutunnari rokkaava jee, ja sitten sen jälkeen tuli se Dragon Ball Z. Sitten tuli meille yleinen vitsi koulussa kanssa, koska se oli jotenkin niin monotoninen ja muutenkin vastaavaa. Ja sitten se vaan katosi. Ja muutakin, mä muistan kanssa, että muutamat jaksot oli vaan uusintoja toista, että niin kuin siinäkin VHS saattoi olla 2 kertaa joku. Siis se oli sitä. No, kyllä mä nyt muistan, koska siinä oli niitä. Se oli Trunks Sagan, eli se joku. En mä turhaa spoilaa liikaa, koska niille, jotka haluaa katsoa tätä läpipeluuta sillä tietämättä, mitä Dragon Ballissa tapahtuu. Mut joo, periaatteessa
Dragon Ball Z animeen mä katsoin sitten vasta myöhemmin, kun netin kautta mulla oli mahdollisuus katsoa sitten Kaita, kun Kai ilmestyi. Ja sitten myöhemmin TFS hoiti sen hoiden. Please support your official releases. Mutta mä tuun viittaamaan aika paljon kanssa sitten tän aikana Dragon Ball Abridgeen, jos jotain, koska my god, ne teki hyvän homman siinä, miten ne pystyy... No joo, mutta joka tapauksessa mun osalta siis Dragon Ball on aina ollut ne mangat, mitkä suomennettiin, ja sitten pelit. Esimerkiksi, että kun mä luin mangaa, sitten tuli GameCubelle Budokai, ostin sen, ja sitä kautta mä aloin oppimaan vähän niin kuin ennakko, niin kuin miten esimerkiksi niin kuin ne myöhemmät sakat menee. Oli vähän sekavaa. Sitten mangat, kun luki pidemmälle, ja sitten kun alkoi tulla noin Z-materiaali, sit alkoi yhdistyä vasta palaset paremmin, koska mun näkemuksen mukaan, esimerkiksi mitä sitä Budokaita pelasi, mä en ymmärtänyt, mitä väärää Frieza teki varsinaisesti, se oli vaan niinku pahan mukaisesti, mutta niinku kaikkea muuta vastaavaa. Joo, voi olla, että keskittyminen oli mitä oli, mutta niinku... Budokai 2 mä omistin kans. Mä tilasin, sit mä halusin seikkailupeliä, koska muistaakseni... mä halusin seikkailupeliä sitten myöhemmin kans. Ja Dragon Ball Sagas ensimmäisestä kesätyöpalkasta mä tilasin sen Jenkeistä. Se ei toiminut eurooppalaisissa, koska silloin region lockit, ei toiminut eurooppalaisissa GameCubeissa, joten mä sitten seuraavalla palkalla tilasin noin amerikkalaisen GameCubein ja The Legend of Zelda Collection Editionin, joten se antoi mulle sitten GameCubella kanssa mahdollisuuden pelata Majora's Mask ja Ocarina of Time. Excellent choice. Mut joo, mä tilasin Sagasia, my god. Mut kyllä mä pystyn myöntämään kanssa, että Sagas ei ollut niin hyvä kuin ehkä trailerissa näkyy. Mä oon suolainen siitä, mut hei. Mut joo, se teki oli, kun mä sitä pitkään odottanut just tämmöstä niinku seikkailupeliä, missä pääsee Dragon Ball maailmassa pelaamaan ilman, että se on täysin tappelupohjasta. Xenoverse oli vähän siihen suuntaan positiivista, mutta mä en koskaan sitä ladannut. No, sitä ei tullut Wii Ulle koskaan, Switchille vähän. No, Switchille tuli paljon muuta materiaalia, joten se on aina jäänyt. Alun perin mulla oli tarkoitus ottaa Detective Pikachu Returns, kun se on just julkaistu. Mä tätä nauhoitan isänpäivänä marraskuussa 12.23. Niin alun perin mulla oli tarkoitus vielä ihan oikeasti viikko sitten, mä olin vielä sitä mieltä, että mä katon miten miten mä saan tuon Detective Pikachu, mutta mä huomasin hinta ja kun tuli ilmi, että siinä on suunnilleen 13 tuntia materiaalia pelattavana, mä olin se vähän suolainen sen suhteen. Sitten mä menin tuohon lähin, no Elgigante, mikä täällä Viisbyssä on, Gigantin vastine toisin sanottuna, joten hei, meni sinne ja Kakarotti, no siis 25 euroa. Mä sen, mä muistan mun Broidin näyttäneen vähän, miten tää peli menee. Kysyin just Broidilta, että onks tää semmonen peli, mitä mun kannattais. Sanoin, joo, kyllä se sopii mulle, mä sen, itse asiassa ehkä mä sit kuitenkin otan, että tää on pitkästä aikaa peli, joka ei oo... No, ei pitkästä. Dragon Quest on itse asiassa edellinen, jos mä nyt muistan oikein, edellinen non-Nintendo Exclusive-peli, minkä mä oon pelannut läpi. Sattumoisin kans storiaamaan käsialaa ja sattumoisin siinä paljon yhtäläisyyksiä tähän suuntaan, joten hei, tästä tulee hauskaa. Mut Dragon Ball Z nyt, mut sit Kakarotti oli, kun mä aloin miettiä mehustelemaan, mä olisin, että okei, fine, tää sopii mulle täydellisesti, koska mä haluan pitkästä aikaa palata Dragon Ball-maailmaan, ja mä tuun sokkona myös tähän silleen pelillisesti, tarinallisesti, toivon mukaan en tuu. Mut mulla on niinku tieto, miten Dragon Ball... Mä tunnen Dragon Ball-tarinan suhteisen hyvin läpi. Ja tämän suhteen kanssa mä tuun siihen tulokseen, että mä laitan... Mä haluun laittaa voisit... Hops. Englant... Japaniksi. Johtuen siitä, että... Kun mä mietin kun mä katsoin Superin esimerkiksi... Mun pitäisi ehkä katsoa... No joo, kun mä katsoin esimerkiksi Superin kanssa läpi silloin aikoinaan, mä kiinnitin huomioon siihen, että mä aloin tottua japanilaisiin ääninäyttelijöihin.
Ja jotkut on itse asiassa ihan ok ja hyvin hoitanut. Ei sillä, että englantilaisissa olisi mitään ongelmaa ja haastavaa. Eikä mä oon nyt sitäkään, että niin kuin, you should watch, see, katso, niin kuin, kun on alun perin tehty. Mutta siinä on vaan enemmän. Ehkä tästä, no joo. Japanilaisissa ääninäyttelyissä on kuitenkin... Ehkä niin kuin Goku on ehkä, tämä on varsinkin Kakarot-peli, joten tämä on Goku-painotteinen. Ja Gokussa on ehkä just enemmän tärkeää se, että siinä, niin kuin, vaikka mä katso niitä pelejä, pelas pudokkaita ja katso Dragon Ball Z-animeita, mitä oli dupattu englanniksi. Mut myöhemmin sit kun kuulin just niinku japanilaiset ääninäyttelijät ja just, että Gokun ääni on vähän semmoista niinku lapsenmielisempi. Se sopii siihen luonteeseen paremmin. Se on vaan, niinku Goku ei nyt varsinaisesti ole mikään. Katsotaan miten hyvin tää peli tuo sen esille. Super kyllä jo oli vähän sekava sen suhteen kanssa, mutta jos miettii niinku mangaa, sitä niinku... Miten, vaan kiitoksen myös siihen suomentajille kanssa, jotka sen hoiti, koska ne pysty pitämään todella hyvin kasassa sen, mitä tarina on sisällä. Että ei ole sellaista myöhemmin netissä niin seikkailuja lukenut jotain no, foorumeita, twittereitä, niin käännöshaasteita ja jotkut tietyt asiat on ehkä käännetty väärin japanista englanniksi. Sen takia on esimerkiksi ollut haasteita ymmärtää, mitä siinä on haettu takaa. Ja sitten mä katselin niitä, mitä väitetään. Ja tulee vaan semmoinen fiilis, että ei tää ollut meillä ongelma suomeksi. Tai jos oli, niin meni multa täysin ohi. Et sillä kiitos sinne suomalaiselle kääntäjille as well. En muista niitä tällä hetkellä, koska mulla ei tällä hetkellä mahdollisuus. Ne ei ole mulla täällä mukana. Dragon Ball mangat. Mut sen takia mulla tulee vähän just se fiilis, että se, niin kuin se supersankari vibe, mikä Gokusta luotiin, niin se vähän musertuu. Mä haluan vähän mennä autenttisempiin suuntaan. Save. Mä aloitan nyt tässä... Mä en nyt noihin kantaa sen enempää, koska mä haluan... Mitä peli antaa mulle, sillä mä menen. Mulla ei... Please select battle difficulty. It can be changed at any time from your options menu. Difficult players who struggle with action games, standard difficult, difficult level for players who excel at action games. Huh. Mun on vähän paha sanoa, koska mä en osaa sanoa, että onko mä hyvä action games vai ei, koska Tears of the Kingdom on varsinaisesti mitä mä oon nyt viimeiset, jos mä mietin viimeisiä 500 tuntia mitä on pelannut, niin joo 500 tuntia Tears of the Kingdomia, määritteleekö se mulle sitten tänne, että onks... Okei, mä menen normaali. Se on aina helpompi mennä askel taaksepäin, kuin mennä askel ylöspäin. Et mä todennäköisesti emme hardille, mutta jos tulee liian haastavaa ja mä en jaksa grindaa, niin mä sit varmaan vaihan easille. Koska mulle tää on enemmän casual and vähän semmoista back to Dragon Ball meininki, kun yrittää... No ja sitten game design niinku pelisuunnittelun puolelta vähän katsoa, miten pitää ratkaisuja on tehty. Tää on mulle oppimista, ei välttämättä mulle noin. Story recap, okay. In this world exist 7 mystical orbs known as Dragon Balls. Any who should obtain all 7 granted anything their heart desires. This strange tale has these Dragon Balls at wit. Okay. I like to do a little image training every now and then to make sure I don't get too rusty. Time
time to see what I can do. And you're just the guy to help me do that. No okei, mä jotenkin luulin, että mä laitoin ääninäyttelyn englanniksi, mutta okei, ei kun siis japaniksi, mutta okei, katsotaan, mä katsoin uusiksi. Basic Controls, eli ZL, torju, brasti, liiku, ylös alas, okei, super boosti. Okei, okay. All right, niin hyvä, eli mä alan vähän hahmot. Itse asiassa mä en pääse optioneihin täältä vielä, en. Mulla ei mitään tuolla. Why? Okei, okay, eli toi sininen palkki on tuolla mun chi, tosta pystyy lataan. Okei, mä vaan pystyn vaan. Okei. Kamehamehaa. Mä oon ihan samaa mieltä. Rock, paper, scissors. No mä yritän parhaan. Mitä ikinä tuossa tapahtui? Okei. You're as strong as ever, Piccolo. Do you think this is some sort of game? No, mä oon really pumped to fight you. You don't know when to give up. Mulla on aika järkyttävän määrä HP:tä tohon. Mä... niin jo, koska... Okei, hyvä. As you take damage or deal out, your tension gauge will fill. When both of your tension gauge and ki are full, hold X to activate the surge effect. While surge effect is active, all your stats are boosted. You will be able to perform unique attacks and cancel super attacks and combos into another. Surge effect gives you the freedom of chain. Okay. Aika periaatteessa tämän perusteella. Pystyks mä hävitä tän taistelun? Okei, Piccolo tapa mut. Ihan vaan mielenkiinnosta, koska mulla on vähän vielä hukas nää... Koska mulla on ihan järkyttävän mä... Joo, en pysty kuolla. Okei, hyvä.
longer before this planet's ours. It would have been ours much sooner if you'd actually done your job, Raditz. Sorry. And that's why everyone calls you Raditz the Runt. Things will be different on the next planet. Mark my words, if you screw up again, I will kill you. Wait, I just remembered something. I think my little brother Kakarot was sent to a different planet. I'll bet he's still there. You have a brother? I didn't think there were any Saiyans left besides us. If he joins us, the rest of the universe will be ours in no time. The fact that he's your brother doesn't exactly fill me with confidence. What planet was he sent to? I think it's called Earth. But now that I think about it, I haven't heard anything about him taking control of it. Damn that Kakarot, what the hell is he doing? Attack of the Saiyans. Dad? Dad? Dad, we better head home or Mom's gonna be really mad at us. Sorry for getting a bit carried away, Gohan. I was fighting somebody super strong. Super strong? Yeah, a guy going by the name of Piccolo. Piccolo? Yeah, well, he used to be called Demon King Piccolo, and he was real bad to the bone. He's the strongest guy I've ever fought in my whole life. I don't think anybody's gotten me more pumped up than him. I want to fight him again, so I'm hoping to get stronger, and soon. I'd be afraid to fight someone like that. You know, I'd bet you'd be just fine if you trained yourself up a bit. I don't think Mom would like that very much. Ah, that's right! I totally forgot that Chi-Chi asked us to get some ingredients for her. How could I not remember that? Think. What all did she need again? Oh, I think she wanted some fish and apples, Dad. Oh, yeah, right. Let's just see if we can't find us some apples around this place. Okay, I'll go look. Gohan sure is full of energy. Okei, kiitti. Nyt mä pääsen fieldi, eli mä opin nää. Vehicle palette ride this month. Okei, ehkä mun pitää jossain vaiheessa katsoa noin paremmin kuntoa. Items on the field. You can find a variety of items on the field. Simply approach an item and you will automatically collect it. Se on itse asiassa ihan ok. You'll have to press A when near an important item, though, to it collect it. Miksi niillä on eri? Okei, mä opin sen myöhemmin. Be sure to collect food items as they can be eaten as is for stat boost or cooked as part of meals to support effects. Those effects will definitely help you if you find yourself against a tough opponent, so keep yourself nourished regularly. Okei. Ja kameran perusteella tää on ihan ok. Mä haluan vaan katsoa, onks mulla options video and beep system. Options. Miks mä en voi vaihtaa sitä? Mikä tää nyt on? Okei, mites mä pystyn varmistamaan sen, että mulla on... Arigato. Hyvä. Elikkä nyt, elikkä nähtä, mä varmaan vaan hypännyt valikossa, enkä se ole kiinnittänyt huomioon, että sen sanoi, että en... Mä tuun... Mä kiinnitän huomioon noihin kohta puolin enemmän. Hide. Saat olla vielä toiseksi.
haluan katsoa vähän mitä täältä löytyy. Koska lähtökohtaisesti mä en ollut level 10 catchin. The current character must be level 10 to destroy this. Ah, oh, okei. Okay. Vaikka mä tiedän sitten, että mulla on ainakin yksi. Toi on Legacy of Goku-tyyppinen portti ja mä oon ihan fine sen suhteen. Okei, okay, mä sitten varmaan kiinnitän huomioon Chichin tarpeisiin enemmän, kun mä samaan aikaan nyt pikkasen pystyn analysoimaan, että okei, Goku, sä voit olla pikkasen hiljempaa. Ei, jatka vaan puhumista, koska mun pitää kans vähän varmaan tää peli yrittää vaan kertoa, että mä liikun semmosilla alueella, mihin mun ei pitäis mennä, tai toiseksi vähän liikaa seikkailen alueella, missä ei pitäis seikkailla. Mutta vähän niinku mitä mä mietin, se Piccolo-taistelu, mä oon tyytyväinen, että se meni. Mitä ne yritti siinä hakea. Mut siinä oli vähän. Mä en ollut ihan ehkä tyytyväinen siitä, että aloitetaan suoraan tappelusta. Et se olisi voinut olla ehkä enemmän. Okei, kohan sä oot siinä. Et se olisi voinut olla enemmän. Niinku, mulla tulee ekana mieleen Buu Sagas sit myöhemmin, kun pääsin sinne asti, mutta Gohan ja Goten tilanne, missä tota noin periaatteessa se on, ehkä mä olisin ollut enemmän sitä mieltä, varsinkin kun katsoo tätä alkua tällä hetkellä, niin se olisi ollut ehkä enemmän sille, että no joo, Goku yrittää salaa treenata Gohanin kanssa sivussa ja ottaa vaan oikeastaan iskuja vastaan ja yrittää opettaa noita taistelumekaniikkaa. Toi oli vähän sellaista niin kuin jo image trainingia, joo fine, mutta just 10 vuoteen mä en ole koskenutkaan tämän tyyppisiin peleihin, niin se on vähän. No, mutta katsotaan. Mä ainakin tyytyvät, että mä en pystynyt kuolla. Mä sain A-rankin, nähtävästi jollain oudolla tavalla. Hyvä, Gohan, jatka seikkailua, jatka etsimistä. Mutta tää nyt tuntuu ainakin sillä, että okei, tolva pystyy kääntämään. Okei, tää on vähän yksästä reverse miettien Tears of the Kingdomia. R-llä mä saan tän first viewn. Okei, koska mä olisin ehkä voinut ottaa sen mieluummin tällä, kun mä painan joystickia, mutta tää vaatii tottumista. Okei, toi oli itse asiassa ihan siisti. Examine. これくれていいだろ。よく見つけてくれたな、ご飯。金。うん、でも僕ちょっと疲れちゃった。そうか。疲れちまったか。あとは魚捕まえたら蹴るから、もう少しの辛抱だぞ。うん。まずは釣り場に行かねえとな。うん。でもあまり早く歩かないでね。 No, Gohan on se, joka juossut koko ajan mun edellä, joten ei varmaan ole mitään haastetta Gohanilla pysyä mun mukana. Aha. Okei, Gohan, mihin sä hävisit? Ei kun Gohan no jatsu, doku itsimattonda? Okei, Gohan, odota siinä hetken aikaa, mulla katsoa mikä
Oletan, että tää on G-tunnusta. Kii. Nää sä engalle tossa. Okei, sä oot jossain semmosessa paikkaa, mitä mun ei pitäis itseasiassa vielä nähdä. Okei. Nääks mä Gohanin? No en nää Gohanin täällä. Miks mä en pysty... Mikä... Okei. Nähtäisi mun tää slow walkaa, jotta Gohan ei seko suutu liikaa. Tää on hyvä itse asiassa nauhoittaa isänpäivänä, mistä tää noin isä sekoilee ja poika. Tuista Gohan! Tskaritsetta. Mua on tenai jo. No siinä mennä kauan. Nanda, shouganeena. Tuo-chan ga takko sitte jakka. Vai! Jutta! Vai! Takai, takai! Muu genki nattan ka? Saate ha tuo-chan o tamashita na? Amai yagatte shouga nee na. No nyt mä en pysty hyppiä, koska mulla on Gohani syyllis. Okei. Mä pystyn kuitenkin kattoo tollain. Mut nyt mä voin nää käyttää tota... L. Mä kasvan. Holy crap. Nimeksi ne oikeesti. Reverse Rimp, okei. Mä näen varmaan tuoli jossain. Items. River Shrimp, Bamboo Shoot, Herb, L11, Standard Herb, Used, Enhanced Variety Dishes, okei. Okay. Joo, holy crap. Fishing Item, okei. Okay. Tois mulla ei mitään muuta. Party! Cannot be changed, cannot edit, cannot remove, okei. Okay. Mulla... Gohan ei oo mun supportti, okei? Okay? Super Attack Palette. Mulla löytyy jotain täältä. Kamehameha on hyvä olla tuossa. Rock, Paper, Scissors, Body Blow. Ja sit oikeestaan tohon pitäis laittaa sit vain Meteor Mash. Sense enemies hurt playing into the ground. High guard break damage. Close high, okei. Okay. Super attack assist, mitä ikinä ne sitten tarkoittaa tästä tapauksesta. Ah, support, okei, okay, support. Okei. Okay. No how, mä en pysty vielä tehdä mitään tuolla. Mä opin myöhemmin. Super attack skill tree. Kamehameha. How to acquire complete training exercises on ground. Okei. Okay. Ehkä mä hypin liian pitkälle vielä. Siihen nähdään, mitä kaikkea täältä löytyy. Character story. Ja nää on... Ehkä avautuu myöhemmin. Täällä on... Ja nyt mä en edes pysty juosta. Tää on... Mielenkiintoinen lähestymistapa. Joos, kokon nara tsuresouda na. To, sasuka hajimekka. Demo, do yatte tsuri suru no? Tsuri zao nai desho? Hehe, futsuu wa tsuri zao tsukau kendo na. Ora ga gakkincho no kora, shippo de tsuri shite tanda.
尻尾で釣り？そんなことできるの？うん。尻尾で水の中で泳ぐ魚の動きや気配を感じ取れるし、慣れたらなかなか簡単だぞ。ま、ほらもう尻尾がなくなっちまったけんどな。ブルマっちゅうやつにそのこと言ったら、面白がって釣り用の尻尾なんか作ってくれてよ。そうなんだ。じゃ、早速釣りやってみっか。Mä tykkään, kuinka tässä alussa viittaukset on omena ja kalastus. Omena on seuraaviin tapahtumiin viittaava, mutta kalastus on se, mitä Goku teki itse ensimmäisessä, ihan ensimmäisessä luvussa. Eikä joo, tuossa nähtävästi... Osaka natsurirukana. No, mäkin toivon. Mutta okei, se joku puhuu, mutta se ei ole automaattinen. Interesting. Eikä muuta käyttää X:llä. What the raises chance of red golden fish appearing? Aloitetaan S:llä, koska... Mä tarvii sinisen kalan, en kultaista kalaa. Mä haluun käyttää tän. Okei. よし。しょくしょ。オーケー。おっと、父の用事済まさねえとな。No, mulla meni bait täs hukkaa todennäköisesti. Joo. Okei. Tää oli itseasiassa... Eli... Meen yhdestä kalastuspelistä toiseen kalastuspeliin. Tästä tulee. Mä en oikein tykkää, että toi vaihtaa painiketta tossa. Lean guy, giant fish mean fosk. Okei. Okay. Jättä ne, otossa! Kori nara kitto, chichi mo yorokobu zo. Kuimon no zailio atsumetara, nanka hara hechimatta na. Sakana mo ippei aru shi. Chotto, kuchimouka. Boku mo chotto, onaka suichita. Kohan, me syödään kohta puoli. Koska itse asiassa tää on hyvä kohta mun lopettaa tää jakso. No, ei vielä. Me jatketaan siitä kohta puoli, koska tää nyt on ollut mielenkiintoinen alku. Ei sillä niinku... Toistaiseksi tää on ollut ihan ok, fine. Kestää vähän niinku... Mun kannalta wow, toi varjo on siisti tuo tausta. Mut vähän jo totuttelua. Mut toiseksi mä oon ollut tyytyväinen, mitä tää Dragon Ball Kakarotti on lähestynyt. Oikeastaan Dragon Ball tarinaa. Tää alku, toiseksi tää kävely, on lisännyt semmosen pienen kivan mausteen, että mitä tää peli pystyy tuomaan tarinan kannalta ja lisäämään sellaisia asioita mangaan. No oikeastaan mangatarinaa, mitä... Koska mä en oo nähnyt Dragon Ballia animena. Ja se kaikki kans, mitä mä katsoin, niin se on kai siellä lähempänä, kun se poistaa enemmän, se on poistanut enemmän fillereitä verrattuna, mitä animessa on pystynyt, alkuperäisessä animessa oli, ja kolman on ihan wild materiaali. Ja se selviää mulle sitten myöhemmin, miten paljon tästä lisää.
seuraavalla viikolla, koska nytten mä lähden miettimään ja no okei, mä jatkan, siis mä jatkan oikeasti tätä pelisessioa tässä kuitenkin, mutta teidän kannalta se on sitten ensi viikolla. Mitä mä opin tuosta, kalastaminen vaatii todella paljon totettelua, tappelu vaatii todella paljon totettelua. Ehkä mä opin sitten tässä viikko kerrallaan lähestymisessä kunnon Dragon Ball style, paljon fillereitä, kun mä meen pidän jotain training täytejaksoi, kun mä yritän saada training montaajeja hoidettua, mutta se on sitten ensi viikkoon toista. Ja ensi viikolla kohan saa syötyä, mä saan syötyä ja Chichi tietää paremmin, mitä meidän pitää tehdä. Mä ei unohtaa, mitä mun pitää Chichin kanssa tehdä. Mä vaan nyt meen sinne, koska kohan nähtävästi haluu. Mut isänpäivänä kunniaks mä vietän mieluummin tän isänpäivän sitten. Kohta puoli. Alright, ensi viikkoon kohan. Ciao ciao. Hei, ciao.